Tere, Kullervo. Mitä sinä täällä teet täällä Viking Linein laivalla? Mä oon menossa takas Suomeen, kaveri osti mulle lipun. Tyrä, älä huuda niin lujaa, älä rääki niin lujaa, kun mulla on toisen henkilön nimellä mun lippu. Mitä sä itse teet? Miten sä oot tällä laivalla? Minä kävin moikkaa minun vaimoani siellä Virossa ja nyt minä sanoin hänelle, että minulla työ on huomen ja nyt minä olen menossa takaisin Suomeen ja minun tyttöystävälle siellä minä sanoin, että olen vielä Virossa, että tulen päivää huomisen jälkeen vastaan, koska minun pitää vielä tässä niin kuin pari sidechickiäkin vielä niin kuin nähdä. Tyrä! Ei toi on nyt niinku mistään kotoisin tommonen. Sinä jät ennemmin tai myöhemmin kiinni. Se on, tiedätkö, semmonen sanonta, että hissi menee nopeasti ylös, niinku valhe menee nopeasti, mutta valhe tulee hitaasti rappusia portaita pitkin alas. Tyrä, sinä et tule minulle neuvoa mitään portakoista. Muista itse, kun sinä kaato kännissä, nahui, sinulla lähti hampaat suusta ja sinulla ei ole mitään asiaa tulla minulle neuvoa mitään hissi menee ylös tai alas tai sinun paskapalheista. Minä elän, älä sinä puutu minun naisasioihin. No siitä puheen ollen, pystyisikö sä lainaa mulle vähän rahaa, kun minulla on treffit yhden naisen kanssa tänään, jos minä pääsen Suomeen. Ui, onkohan tosi iluisa. Minä voisin tulla mukaan nyt tarkistamaan. Jos sinä haluat minulta lainaa Tyrä rahaa, niin minä haluan nähdä, koska minä olen asiantuntija naisissa. Minä voin kertoa sinulle vaikka mitä. Jos sinä otat hirveän kalliin naisen, ne haluu hiusten pidennykset, ne haluu kynnet, ne haluu brasilialaisen perseen ja minä sanon sinulle, että ne haluu semmoiset silikooniset implantit, sinulle tulee tosi kalliiksi semmoinen ilusa nainen, ota vaan ruma, että mitä rumempi nainen, niin sitä halvempi. Ja ota Tyrä semmoinen mieluummin, keneltä puuttuu hampaat suusta, ne on ne kaikkein parhaat. Minä en tarvis sinun naisneuvoja, kiitos. Ja sinä et tule apajalle ja minun treffeille, kun sinä aina viet kaikki minun naiset. Sinä olet niin inhottava ihminen. Tyrä, katso itse sinun naamatauluun ja kun sinulta puuttuu, sinä näytät ihan siltä, että